keskikokoinen villakoira Dali, joka tulee Helsingistä. Keskikokoinen villakoira Dali herätti emäntänsä yöllä ja yritti saada kamarin ovea auki. Emäntä oli kovalla pakkasella lämmittänyt mökkiä ja sulkinut pellit, jotta lämpö pysyi mökissä. Dalin emäntä heräsi kovaan päänsärkyyn, mutta yritti saada koiran takaisin nukkumaan. Emäntä ymmärsi, että mökissä ollut häkä oli aiheuttanut päänsärkyyn. Ja Dalin käytöksen molemmat pääsivät raittiiseen ilmaan ajoissa. Ja otetaan Tuli Sisu Helsinki. Hyvinkään. Myös pulirotuinen Sisu toimi puolivuotiaana päättäväisesti murisemalla kiukkuisena, kun perhe oli jo nukkumassa. Isäntä ajatteli murinan johtua talossa toisenaan tavatuista jyrsijöistä. Nostetaan sängystä, isännän keuhkot kuitenkin täyttyvät kitkeränsä savusta.